aina sanoo, että mä vihaan. Sä oot aina silleen, että mä miksi mä taas kun mä hyöä ketään? Ei vaan mä aina silleen, miksi mä aina aloitan täällä puolustuksesta. Ok vittu. I win again. On 5 HP. Jep. Spike down, attacker spawn. Spike is in attacker spawn. One enemy remaining. Reloading. Hyppäs just täällä alas. Joo, se tulee täältä mulla. Well, this suit is ruined. No 5 HP. Yep. Continue to fight. Well, continue to win. This suit is ruined. Go, go, go! Voit katsoa sen midi. Mun pitäisi laittaa sen periaatteessa strappiin, mutta se on se kanssa. Mä vähän myöhässä. Aalle vissiin, koska aalle tuli smoke. Tai tää screeni. Spike down A. That's three. Ai vittu, siellä on molemmat on tuolla. Aa, mä luulin, että tappoi sen granaatin. Minä tappoin. Joo, mä luulin, että tappoi sen granaatin. Ei ollutkaan. It seems these strangers won't be dead. If yeah, they're not so first. No okei, okay, mä laitan trapin tänne, ettei ne tuu tunneliin. Tunnelle vähän rasittavaa, kun ne tulee. A gift. Mitä me kuollaan jotain? Mitäs me kuollattais? Mä en tiedä, mä menen Neonin kanssa tänne B:lle. En mä kyllä jaksa. B on niin... okei, mun on pakko mennä B:lle. B on niin vitun perseest. Hei, ne laittoi tähän samaan kohtaan wallin, mihin mä oisin laittaa. Tai ton. Mä en tiedä, onko se sitten hyvä asia, että sä laitat sen wallin. En mä laittanutkaan, mä oisin laittanut. No mä en tiedä, olisiko se ollut hyvä asia. Ei varmaa. B. Ai vittu, mä lähdin pois. Sit se oli vaan hämäys. No siis mä kuulin, kun sinne juosti. Ok, midis. Vähän matalalla. Planted. B. Otti mun fantomi. Se fade. Oh, yellow boxes. Ah, se kuoli. Oikee! Kato kulmia. Näkyy ruudussa. Meit vaikka sen aseen päälle ensi kerran. Meit vaan sinne ottaa. Paina vaan, mitä? Mulla oli väärä nappula. Mikä se luo? Yrittääks mun painaa nelosta? No, kannattais laittaa sen jälkeen F-ään. Mä otin tapaan. Mitä? Niin, kannattaisko vaihtaa sen F-ään? Eikä. Mä voin katsoa midin, sä voit mennä B:lle, jos sä haluut. Ah, okei, okay, no vittu, toi saakin haluu katsoa midin, mutta okay. Mä sä mennä B:lle. Mennä B:lle. No voi vittu, se ei tuukkaan! Mä en hit tänne enää. Mä
Meillä joku. B, B, B. Spike down A. Oho. Who's next? One enemy remaining. A. Oh. Must I do everything? Spike spotted A. Killing was H. I gotta take note. Ah, uutta sijaa turhaa. No mitä helvettiä? Aha. Defenders win. Do not fight us. Toi Sage ei kuollut kertaakaan. Se ei sitä syö. Niin meni moti, kun se ei sitä syö. 149. Yeah. Tää vaistaa tunnokses. Mä jatketaan vielä tätä. No joo, mä haluaisin nyt edes kerrankin. Mulla on monta päivää, jos en saanut mun daily tehtyä. Niin. Jos tänään.